niin kuin kaikilla pikkupojilla on varmasti ollut tämä lentäjän työ on ollut sellainen haave ja se on jäänyt meikäläiselle päähän. Nostalgisia fiiliksiä tulee tässä aina, kun täällä lentää ja tässä on liikehtimisrajat on plus 5,5G:tä, miinus 3G:tä, sillä välillä voidaan operoida ja siinä saa sitten kyllä niin sanotusti vintin pimeksi, jos tarpeeksi tiukkaa vetää, näin voi sanoa, mutta voidaan lentää aivan hyvin myöskin, hyvin miellyttävästi ja nautiskella lentämisestä, katsella maisemia ja nauttia siitä. Siun mukaan sellainen, että siinä pitää saada satikkaa ensin vauhtia tuollainen vähän yli 500 kilometriä tunnissa. Ja siitä lähdetään vetämään tasasta vetoa, 4G-vetoa. Sitten lailla hiukkasen helletään sitä vetoa ja sitten siitä tulee se pyöreä silmukka ja maailma pyörii siinä samalla. Sitten voi sitä kuvitella, kun jossain keinussa olisi ja lähtee sitä tekemään ihan normaali ympyrän, niin samanlaiselta se tuntuu. G-voimia tulee tietysti mukaan siihen. Sydän ei pitkäkestoisessa G:ssä ei enää jaksa pumpata aivoihin asti ja silmiin asti verta, jolloin näkökyky alkaa heikentyä ja tulee sellainen harmaa alue ja loppujen lopuksi menee näkökyky kokonaan. Entä jo unelma hetki on sitä, kun pääsee tuolla taivaalla pyörittämään konetta ihan vapaasti ja olet siellä kuin taivaan lintu. Mikään ei sua estä. Olet siellä oma herrasi. Ainoastaan maan painovoima ja fysiikan lait ovat siinä tavallaan vastassa.